Season Golfin toimitusjohtaja Eki Välimaa. Kerrotko vähän Season Golfin uudistuksista, mitä nyt on tälle kaudelle tehty? No Season Golfin talviharjoittelu hallin uudistuksia suurimmat ehdottomasti on uuden range-alueen pinnottaminen ja uusien kohteiden rakentaminen range-alueelle, joka tuo paremmin kohteet esille myöskin, että se takaa erittäin hyvän harjoittelupaikan sekä pitkään lyöntiin että lähestymislyöntiin. Mutta ei siitä me haluttiin puhua kanssa, että tämä on ympärivuotinen harjoitusalue, eli teillä on vieläkin taitaa olla tuo ulkoreinsikin auki. Season Golf tosiaan on ympärivuotinen harjoituskeskus sekä kesällä että talvella toimimme 40-paikkaisella range-alueella. Okei. Miten sitä piti vielä sitten todeta, että täällä on aika paljon kisapelaajia treenaamassa. Ja nuo oleskelutilat, niihin on laitettu selvästi panostus. Teillä on hieno telkkari, uusi sähkötakka. Ja hengaileeko tää paljon porukka myös ihan sitten viettää aikaa yhdessä? Tää on kuitenkin varmaan talviaikana niin yksi ainoita paikkoja, missä golfarit näkee toisiaan. Season Golfissa tosiaan vierailee päivittäin paljon pelaajia ja uusilla oleskelualueilla pyritään viihtyvyyttä lisäämään ja näin tarjotaan kohtaamispaikka golfareille myöskin talvella. Just näin, ja se on kiva huomata, että täällä käy oikeasti ihan Suomen kirkkaimmat tähtigolfaajat, Mikko Iloiset, minä Blomqvistiin silloin toi treenaamassa ja nuoret huiput. Niin täytyy varmaan todeta, että olette tehneet monia asioita hyvin, että ne nimenomaan viihtyy täällä. Kyllä, suhtaudumme suopeasti kaiken tasoisiin golfaajiin sekä ammattipelaajiin ja ihan vasta alkajiin. Eli kaikki on tervetulleet Season Golfiin. Kyllä, ehdottomasti tervetuloa harjoittelemaan ja viihtymään. No niin, kiitti Eki ja toivottavasti teillekin tulee hyvä talvikausi. Kiitos. No niin, Hippu Albert Eckhardt, sä käyt aika usein Season Golfissa treenaamassa ja käyt saman lukiota ilmeisesti tuossa jossain Espoossa. Millainen mesta tää on treenata? No, tää on hyvä mesta treenata siihen nähden, mitä niinku Espoossa on mahdollisuutta niinku talvella treenata. Kyllä tää on niinku... Kyllä tuossa Kivenlahdessa on toinen halli, mutta kyllä mä oon siellä käynyt, mutta kyllä tää vielä voiton siinä vaiheessa. Kyllä täällä on, tässä on tää lähipelisysteemi sen verran hyvä, että ihan kiva täällä on pyöriä, kun kaikki kaveritkin käy täällä, niin kyllä se toimii. Niin, täällä on jonkin verran tullut uudistuksia, laitettu vähän alustaa uusiksi tuossa lyöntipaikan vieressä, ja kerrot sä vähän, mitä kaikkea täällä on uutta? No, jotenkin tuntuu ainakin, että tää puttikriini jotenkin käännetty ympäri, että se on vähän uutta, ja just tehty vähän kotosammaksi tää koko paikka ja vähän uusi alusto justiinsa tänne chippialueelle ja tälleen. Kyllä tää niinku kehitys tapahtuu koko ajan. Niin tossa on muun muassa uusi aika makea takka ja tosta oleskelutilasta on tehty aikaisemmin viihtyä. Niin kuin just sanoit, että tää käy paljon tuttuja treenaamassa, paljon kilpagolfaa ilmeisesti. Onko tää teillä jonkinnäköinen samalla tää niinku ajanviettopaikka? No kyllä. Tässä näkee, että 7:30 kun alkaa salkkarit, niin tohon pöydän ääreen istuu aika moni jätkä. Kyllä tää niinku pelurit käy ja välillä tuo ihan muuten vaan jauhoa, että kyllä tämä niinku on hyvä paikka viettää talve. Etkä se lus muille, kun sä harjoittelet, jos sä tuut vaan viettää aikaa? No ei, kyllä mä, silloin kun mä harjoittelen, mä tykkään olla yleensä yksin, että silloin pystyy kaikki asiat tekemään. Mutta jos just 7:30 aikaa tänne tulee, niin silloin joutuu ehkä vähän lus muillekin. No niin, kiitti Hippu. Jes, kiitoksia.